Heippa kässäystävät! Mä täällä marraskuun hämärässä vähän yksin neuloessa pohdin, että nyt tarttis jotain kivaa uutta keksiä. Ja mä mietin, että olisi kiva, jos meillä olisi sellainen yhteinen ryhmä, johon voisi postata omia töitä, ideoita, ohjeita, kaikkea kivaa kässäjuttua. Joten tuumasta toimeen perustin Facebookiin ryhmän nimeltä Kässäkuplan kässäystävät. Ja en nyt ihan tarkkaan tiedä, minkälainen ryhmä tästä muotoutuu vai muotoutuuko ollenkaan, mutta katsotaan miten käy. Eli olet tervetullut mukaan. Kässäkuplan kässäystävät löytyy siis Facebookista. Moikka!